Kova päivää. Ne pitää noita hanhia käydä vähän opettamassa, miten sitä peseytytään. Niin. Näin, tässä näin. Kyllä Elni. Ja sitten kuvauspaikalle niin tuonne, niin Annu kuvaa tuota. Niin. Pitää olla hyvässä kunnossa tässä sitten. Saa hyvän kuvan sitten. Vieläpähän pestä, niin tukka hyvin laittaa siitä. Niin. Sitten mennään me porukassa, niin kuvaan sitten. Niin. Ei oteta noita hanhia nyt ollenkaan kuvaan, niin mennään vaan tässä kahdestaan. Sorsan kannattaa nyt tällä kertaa. No niin, eiköhän tässä jo aika hyvä on tuo. Vielä vähän tässä näytetään